Tervetuloa tämänkertaisen opastevideon pariin. Sukututkimusta aloittaessa joutuu joskus sellaiseen tilanteeseen, että niitä lähtötietoja ei vain yksinkertaisesti ole riittävästi, jotta pääsisi esimerkiksi internetin erilaisia palveluita hyödyntämään, eikä keneltäkään sukulaiselta oikein mitään tietoakaan sitten enää ole saatavissa. Tällöin voi tulla sellainen tilanne, että ainoa mahdollisuus päästä alkuun on tilata virkatodistus sukututkimusta varten seurakunnasta. Ja tämä virkatodistus tilataan sellaisesta seurakunnasta, jossa tiedät haluamasi etsimäsi henkilön joskus asuneen, kenties syntyneen, asuneen tai kuolleen. Ja seurakuntien tiedot löydät näppärästi, kun menet Suomen evankelisluterilaisen seurakunnan sivuille evl.fi. Sieltä löytyy yhteystiedot kaikkiin Suomen seurakuntiin täältä ylälaidasta kohdasta yhteystiedot. Jokaisella seurakunnalla on hieman erilainen käytäntö näissä. Joihinkin voit ihan soittaa ja pyytää haluamastasi henkilöstä sen virkatodistuksen. Jonnekin riittää pelkkä sähköposti. Katsotaas mitä on tarjolla vaikkapa tuolla Pohjois-Savossa, I-Salamessa. Otetaan tuolta kohdasta I ja täältä löytyy sitten Suomen Iillä alkavat seurakunnat ja tuosta I-Salmi. Ja siirrytään I-Salmen seurakuntaan, joka näyttää kuuluvan Yläsavon seurakuntayhtymään, niin kuin täällä sivun ylälaidassa lukee täällä on sitten puolestaan tällainen linkki info ja asiointi. Katsotaan, mitä sieltä löytyy. No sieltähän löytyy aika mukavasti linkki vasemmasta reunasta virkatodistukset ja sukuselvitykset. Ei muuta kuin siitä klikkaus ja täällä on nyt kerrottu, että seurakunnassa voi tehdä itsenäisesti sukututkimusta mikrofilmeiltä sataa vuotta vanhemmista tiedoista. Mutta jos nyt tarvitaan sitten tietoa jostain hieman myöhemmin eläneestä, niin täällä on mainittu, sukututkimus tulee aina tilata kirjallisesti sukututkimustilauslomakkeella tai vapaamuotoisella kirjallisella pyynnöllä. Virkatyönä tehty sukututkimus on aina maksullista ja tilaa ja sitoutuu maksamaan pyytämänsä laajuisen tehdyn sukututkimuksen hinnaston mukaan. Ja ne hinnat löytyvät täältä. Katsotaan, mitä tuolta lomakkeelta saadaan irti. Tässä on nyt paljonkin ohjeita sitten, joita voi käydä lävitse tämän videon lisäksi, mutta Kohdassa kaksi on sukututkimuksen tilauslomake, klikkaa tästä. Ja kun olet täyttänyt sitten tämän lomakkeen, niin voit lähettää sen sähköpostilla tuohon mainittuun osoitteeseen, tai tulostaa sen omalla printerilläsi ja lähettää ihan perinteisenä kirjepostina. Mutta mitä siellä lomakkeessa kysytään, klikataan tuosta jonka jälkeen päästään tällaiseen PDF-dokumenttiin. No, sukunimi. Tilaan sukututkimusta varten tietoja seuraavasta henkilöstä. Ja pistetään sinne nyt joku kuviteltu ihminen, asiakainen Eeva, ja syntymäaika vaikka 1931. Ja Laitetaan siihen nyt vaikka ihan se i-salmi. Ja mitä muita tietoja minulla nyt ei hänestä ole, niin en tietenkään voi näitä lisätietoja tähän antaa, mutta sen sijaan otetaan tästä kuvaa vähän suuremmaksi. Haluan hänen mahdollisen aviopuolisonsa tiedot, hänen lastensa tiedot ja ennen kaikkea hänen vanhempiensa tiedot. Suku, jota tutkimukseni koskee, tässä pyydetään sellainen vielä sitten. No, siihenhän voi laittaa vaikka tuon asiakainen sitten. Tuosta vielä unohtu pistää rasti ruutuun. Pyydän merkitsemään, mikäli seuraavia tietoja löytyy. Ammatti, kylän mahdollisen torpan tai talon nimi, kaupunginosa ja kortteli. Nämä kaikki tiedot kannattaa tietysti sitten pyytää. Ja täällä on sitten se taloudellisesti tärkeä asia. Eli haluan rajata selvityksen laatimiseen käytettävän ajan vaikkapa 60 minuuttiin eli yhteen tuntiin. Tässä lukee sitten, että jos. Laatimisesta aiheutuu työtä enemmän kuin 30 minuuttia. Veloitetaan lisämaksuna jokaiselta alkavalta 30 minuutilta 15 euroa. Eli minun laskuoppini mukaan 30 euroa on se perushinta ja seuraavat 30 minuuttia maksaa 15 euroa, niin pitäisi laskun loppusumma olla noin 45 euroa. Sitten vaan aika ja paikka alle. Ja tähän nyt ei sähköiseen lomakkeeseen tuota tilaajan allekirjoitusta oikein helposti pysty, pysty laittamaan, mutta tuohon nimi alle. Ja pyydät sitten heitä lähettämään tämän sinulle postitse ja tuohon sitten huolellisesti oma osoite. Siitä saattaa pari-kolme euroa postikuluja tulla sitten lisäksi. Nämä kulut perustuvat aina kirkkohallituksen kulloiseenkin päätökseen virkatodistusten ja sukuselvitysten hinnasta. Ja näitä lähtötietoja voit toki antaa enemmänkin, jos niitä on sinulla tiedossa. Eli tuosta sitten tietokoneen käyttöä tämä nyt vähän sitten vaatii, niin minä voisin vaikka. Tuosta namiskasta pistää sen tulostumaan ja lähettämään perinteisenä postina, tai sitten tästä lataan sen omalle koneelle ja lähetän sitten sähköpostin liitteenä. Ei tämä sen kummempi ole. Tästä videon alta löytyy vielä linkki sinne Suomen evankelisluterilaisen kirkon pääsivulle. Kiitoksia!